tänään meillä on keisarin rapuolut. Tää on tämmönen kausiolut ilmeisesti just näihin. No nyt on rapukausi. Sehän alkaa käytännössä jo heinäkuun lopulta ja jatkuu aina sinne syys-lokakuulle. No lokakuulle oikeastaan. Tillillä hennosti maustettu luomuolut. Neljä puolikas. Nokian panimolta. Ja tietysti jokirapuja tällaisen rapuoluen kaverina. Niin kuin kuuluukin. Ravun syöntiohjeet toki löytyy myös tältä kanavalta. Tästä. Mutta tässä videossa keskitytään rapuolueeseen. Kevyesti kieltämättä tillin tuoksua löytyy. Maistetaan. Itse asiassa ihan kivalla tavalla löytyy sitä tillin makua. Se ei ole missään tapauksessa niin kuin liian hallitseva. Mutta ei myöskään sellainen, että se uupuisi sieltä kokonaan. Sairaan hyvää. Ai että. Ravun syönti on monta tyyliä. Tuosta videolta voi tsiikata. Mä nyt vetelen näitä miten sattuu nykyään. Tää on hyvä rikkoa tää panssari tälle. Tulee suoraan se liha sieltä. Sitten täältä poistetaan tää, jos näkyy, niin peräsuoli suoraan. Sairaan hyvä. Mut keskitytään olueeseen. Kevyesti. Kevyesti tosiaan tulee se tillin maku. Ei häiritsevästi. Sopii kyllä ihan kivasti näihin rapuihin. Varmasti niinku muuhunkin kalaruokaa. Oli että. Mutta laimea. Hiukan sellainen pistävä. Ehkä just sanotaan rapupöytään tää menee. Mut et en mä niinku lähtis tätä saunan lauteella juomaan. Joo. En. Tää rapujen syöntikin on sellaista saatana hifistelyä kyllä, että eipä näistä juuri täyty. On nää hyviä välipaloja leivän päälle, ruisleivän päälle. Itse pyydettyjä tietysti.
jolloin tietää ainakin, mitä saa. Hyvin kevyt ollut loppupeleissä. Joitain tää tillin sivumaku saattaa jopa häiritä. Mutta hei, annetaan 3 miinus tälleen rapukauden. Onhan se hyvä, että tulee jotain tämmösiä spesiaalioluita. Oluita, mitkä on sitten niinku justiinsa ajatellen jotain rapujuhlia. Joo joo. Vaan siinä niinku, vaan siinä omat puolensa. Ei se ole. Mutta kuten sanoin, rapujuhliin ei oikeastaan muu. Silmä mennään. 3 miinus. Oikein loistavia rapujuhlia.